Löydän näköinen vee. 10. Gnomen moottori, pyörivä tähtimoottori, jossa tehoaa 50 hevosvoimaa, 8 litraa iskutilavuus. Valmistusvuosi on sellainen, että tämä kone on löydetty ladosta vuonna 1986. Ja omistajan toimesta kasattu ja rakkaudella pistetty nippuun. Ja ensi lentokoneella on tapahtunut 1991. Tämä siis ei ole replika, vaan ihan aito Pleriot. Joten voidaan sanoa, että varmaan yksi Suomessa vanhin lentänyt lentokone. 1999 tällä koneella on ylitetty Englannin kanaali. Ja kun lentonopeus hyvänsä päivän aikaan on semmoinen 75 kilometriä tunnissa, niin täytyy todeta, että kyllä matkan teko on hidasta, rauhallista ja siinä kyllä näkee maisemia. Konettahan ohjataan kiertämällä siipiä. Siinä ei ole siivekkeitä, vaan tuolla Design 1910. And this particular airplane was found in the barn in 1986. The owner builds up. It was in little pieces. A lot of love and a lot of hours. In 1991, the first time she flew with this plane. It's a 50 horsepower engine. An 8 liter is the engine size, so there's a lot of torque and little RPM. The 75 kilometers per hour is a traveling speed, max traveling speed on a good day. And because there's no throttle management at all, only they are cutting the spark plugs. So you are going as fast as it goes, and it's every time. And straight ahead. To get the power down. Malmia. Saadaan myös käyntiin. Tuuli on aika navakka, mutta jos se heitä haittaisi, niin pääsitte näkemään vielä niidenkin toimintaa. Ja näin Mr. Alimasinski. En osaa tarkkaan sanoa, mutta
tätä kirjoittaa on ollut mukana.